sånt här alla. Jag lägger om geometri till hans video. Det bara visar en dålig natt. Ni nytt med oss sitter en morsa. Geometri till hans meltdown. Och vad var det jag sa? Viime jaksossa me pelattiin geometri till hans sub-zeroa. Ja jos et ole katsonut sitä, niin menkää ehdottomasti katsomaan se video. Mutta jos olette katsoneet sen videon, niin tervetuloa tähän videoon. Eli joo. Geometri till hans meltdown. Ja tästä se lähtee, se Seven Seas. Ja kuten varmaan tiedätte, niin tämä on ihan, tämä on varmaan neljännes tätä geometrias. Ja nyt ensimmäisenä laitetaan teos jälleen kerran ääniä pienemmälle, koska ne oli aivan liian korkealla. Silleen, että ne kuuluis ihan sopivalla äänellä sinne teille YouTube, oi perhana. Okei, mulla ei tullut mitään mieleen, että tosta tuli tommonen kohta, mutta jaha. Okei, mä en laula. Okei, siihen. Koska nää on outoja, kun nää tulee vaan tuohon yhtäkkiä sille juutyrve. Aha, siinä olisi ollut kolikka. Ja sitten kun tää on easy. Tää on easy. Niin kyllä kun mun pitäis osaa. Jes, sieltä saatiin se secret coini. Okei, mä en tätä osaa hyräillä yhtä. Okei, hyvin menee. Tuheilla menee hyvin. Ne on muuten itse asiassa aika paljon pitempi. Tuli vaan mieleen. Koska mun mielestä se prestartti on jo loppu, mutta no kohta loppuis. He nyt pitää keskittyä, niin mä oon hiljaa. Saama. Onpas muuten aika paljon tulee viikinki. Tai niinkö, niin ne merirosvot mieleen tulee tästä musiikista. Että onks tää niinku tämmönen merirosvo editio. Että ei oo meltdown, vaan tää on merirosvo editio. Onpas muuten hienosti tehty nuo valoviivat tossa. Mut joo. Se saatiin läpi ja unlockattiin uusi ikoni. Se on aina hyvä. Saatiin yksi secret kuin Viking Arenaan. Tää on itse asiassa aika kreepi. Niin kuin varmaan kuulette musiikistakin. Aika kreepi. Mutta tää on tosi hieno, kun noi nää kaikki niinku on tälleen niinku hehkuu tolleen jännästi. Ja tää on niinku ihan normaalia geometri dashin taso. Titi, oh my god. Ha? Sehän tuli yllättäen. Mikähän tuo avainhomma oli? Mä enpä tiedä. Kun mä saisin nyt jatkut secret coin. Okei. Aika monen droppi. Itse asiassa jo ok musiikki. Sillä olisi ollut secret coin. Voi olla, että nytten tässä mapissa ei saanut mitään secret-koneja. Koska vitsi kun noi menee tulee äärästävästi. No niin, ja mä kuolin. Tähän on erinomaista. No niin, nyt ollaan sitten edistytty kauemmas siitä kuolemapisteestä. Ja kyllä, maaliin päästiin aivan uskomatonta ja saatiin taas jälleen kerran uusi ikoni. Mutta niin hyvin, ei silti yhtään secret kone, mutta no, ei se haittaa. Koska, niin heti, miten tuo on? Aha, kaikki secret koneit pitäisi saada. No joo, ei kiinnosta. Airborne Robots, en mä tiedä, että tää on tämän pelin oudon musiikki. Tai niinkö, niin ylipäätä niin musiikki. Mutta joo. Hetkinen, mikä toi avain oli? En mä tiedä yhtään, varmaan joku secret coin on meni tossa. Ois kiva saada... Joo, justiinsa, joo. Okei, ilmeisesti se oli secret coin asioita. Joo. Mut siis, mä haluaisin siis saada secret coin, mutta miten sä saat? Nyt lähtee pelin, tai tämän... No, kenties niinku
pilin oudoin ja helpoin kohta, nimittäin kuunnelkaa musiikkia ja katsokaa tätä mun pelailua. Ja perkele, mä kuolin, voi hemmetti ja mainos, no niin, tadaa. No niin, ja nyt ollaan taas täällä samassa kohdassa, minne kuoltiin, tuohon me kuoltiin, mutta eipä kuoltukaan. Ihmettelen, että miksei tullu nöypesti. No niin, oi kyllä, jes. Se jatkuu. Tietysti mä en kyllä nyt saanut näissä kahdessa kentässä kyllä nyt yhtään noita secret coine. Nyt mä en kuse tätä. Mä oon varma, että mä en kuse tätä rataa, en varmana. Oo. Okei, se varotti pääkalloa. Toi voittaa. Se voittaa Geometry Dashin. Ikuisesti. Oh shit. Mä olin... Oikeesti mä melkein kuulin. Sillä se on taas joku koliikka, mutta enpä saanu. No, eipä sille... Ei vaan nyt haittaa yhtään, en mä Power Tripissäkään saanu kolikas yhtään. Mut joo, siinä oli ne kolme kenttää. Tässä oli saman verran kenttiä, mitä oli Geometry Dash Sub-Zerossa, mutta joo. Saatiin taas tutut kolme hahmoa, vaan saatiin tämmönen ihme hahmo, mutta joo. Tästä tuli lyhyempi video, mutta eipä se haittaa, koska nämä kentät oli ilmeisesti lyhyimpiä, eli nämä ei ollutkaan pitempiä, mitä mä eka luulin. Okei, no kyllähän mä pysäyttelin noita mainoksia noita aika paremmin, mutta joo. Otetaan läpäät, tai siis kaikki nämä pälätykset pois tästä videosta, että ei pitene kuitenkaan samaan pituuteen tämä video. Kiitti, kun katsoit videon, muistahan ehdottomasti tilata se kanava siitä alhaalta, koska se on tärkeä. Koska jos mä saan yhden tilaajan, niin mulla on 50 tilaajia täynnä ja mä mietin, että mitä mä voisin tehdä sen kunniaksi. Mutta juu, tää video on tässä. Kiitos kun katsoit, me nähdään tulevissa videoissa ja streameissa. Se on, moi moi.